Oot vähän, joo. No mitä vittua? Penta, penta. Why are you running? Nyt sä ainakin oot fiideis. Voi vittu! Oli kädellä jo spamnaa varmaan vaan tyyppejä. Et ota! No haista vittu. Minä olen terroristi. Sinä olet nisti. No niin, mutta myös terroristi myös. Pää kiinni tällä hintti. Sattana rasvahirviä. Just tommonen rasvamonsteri, niin kuin mä just sanoin. Todistit vaan se. Ei, terroristi. Ei, kun nisti sinä oot. Terroristi on parempi kuin counter-terrori. Nyt se R kuntoa. Niin. Vittu, mulla ei ole R-vikaa. No, no ja sen kun näkis. Minä oon Petteri Nykuri. No voi vittu, mä opettelin R-vittu päiväkodissa vessassa, kun mä olin paskalla. Oho, hauska. Se on hyvä se. No vittu, ei ees ollu cap. Vittu, ei ees ollu cap. Mikään cap? Se on se R-vikas, kyllä näkyy aika kovin. Ei ees ollu hattu. Sano R-kierrän ympäri korren. R-kierrän orren ympäri R-kierrän. Juu, ei oo. No vittu, varmaan kuulostaa vähän erilaiselle tässä näin. No ei kyllä kuulosta. Ei kuulosta. No kun mulla ei ole R-vikaa. No, kyllä valitettu tosta. Niin kauheen vahvasti sitä vaan painata toikea. R-vähän pärisee. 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 R-väh